voidaan tehdä. Jakonen. Siinä oli muodot ykkösellä lähtee vetämään, mutta ei tarvitse, kun Jakonen tekee maalin. 46. peliminuutti käynnissä. 45+1 ja Salpa 1-0 johtoon. Jakonen sotkeutuu vähän palloa sieltä ja löytää vierestä Pyyskäsen. Pyyskänen kääntää, menee vähän taakse. Jakonen ja siellä on Olli Jakonen latoo tästä vasta hyökkäyksestä taululle 2-0. Agiri keskellä ja siellä on. Oi voi 3-0. Jonas Neura on siellä myöskin takana. Katsotaan nyt jompikumpi vetää. Pyyskänen se on ja hyvä veto on ja sitten menee oikeaan ylänurkkaan. Loistava, aivan maaginen vapaa potku.